Moikkelis, koikkelis kaikille tasapuolisesti. Minnekin mä osoittelen? Sinne. Kyllä. Hei, mukavaa lauantai-päivää. Ulkona on aivan mahtava keli. Aurinko paistaa, pikku pakkanen. Ja slotit on menneet ihan okosti. Ja ilmeisesti siellä on muillakin menneet slotit silleen positiivisesti. Kyllä, olen vähän kuullut huhuja. Onnittelut, onnittelut. Kyllä, Garka on maksellut. Siellä on porukka kysellyt paljon, että mitenkä galenoi VR-jutut oikein niin kuin toimii, nämä VR-pelit ja lasit ja systeemit. Niin minäpäs tässä nyt pikkupätkän näytän. Elikkä mulla on nyt nämä päässä. Te näette samaan kuin minäkin. Mutta eihän sitä voi verrata sillä lailla, että mitä te nyt näette tietokoneen ruudulta, kuin että teillä olisi nämä lasit itsellänne päässä. Siis aivan ero on kuin yöllä ja päivällä. Joo, siinä on aseen näkyy, päällä on minun käteeni. Minä nyt tässä niin kuin kuulette, niin napsuttelen tätä ohjainta. Tässä on minun käsi, siinä on ase. Mä pystyn lataamaan. Nyt on täynnä, tosin ei tarvitse ladata täältä repusta. Tälleen käden laittaa tänne vasemman olkapään yli, niin täältä löytyy. Ja erilaisia aseita voi valita. Tuosta on tämmönen, onko tää nyt haulikko. Tämäkin voi sitten noin ja ei kun vaan. Juu! Tästä vaan sitten ei kun etenemään. Siis tää tuntuu niin kun ihan uskomattoman mahtavalle. Täällä sitä ollaan. Täällä sitä ollaan. Ai niin, minä taidan olla kyykyssä. No niinpä olin. Noustaan. Ylös. Kyllä. Mutta joo, minä kuulkaas jatkan tässä pelailua. Mutta sitä ennen. Tiedättekö mistä kappaleesta tämä on? Gale te solo kai kaitoist. Ei toi, vaan. Nyt menee jo niin metsään, että kukaan ei arvaa. Mutta musiikin parissa jatketaan. Kenenkä kengät se Gale meni ostamaan? Tosin tästä on jo tovi aikaa kun ostin, mutta anyway. Arvatkaapas ihan huvikseen. Pieni vinkki. Hänen tuulen halkasijansa on aika massiivinen. Puhun nenästä. No, Aaltosen remu. Kyllä. Siinä on kuulkaas Remu Aaltosen kengät. Kengulit. Nämä on sellaiset, kun mikä sinne lukee? Kenneth Cole.
sitä ei tiedä, mitä kaikkea historiaa, historian havinaa ja huminaa ja varmaan vaikka ja mitä nämä kengät pitävät sisällään. Kyllä, siinä on Remun kenkulit. Juu, ei tässä tämän kummempia. Minä tosissaan jatkan nyt noita VR-hommeleita ja näin päin poikkeen. Minä toivottelen kaikille mukavaa lauantain jatkoa. Naattikee keleistä. Mahtava ilma. Ja onnea pimpelipompeleille myöskin. Siellä on hyvin luistanut pelit porukalla. Niin kuin itsellänikin. Näihin kuvinne tunnelmiin. Burr! Jentes!